No niin, morjesta vaan, se on Jyssi täällä ja tällä kertaa olemmekin pelaamassa Hypixelissä Arcade Gamesia. Tää on mulla on mitään tietoa, mikä hitto tää on. Tää on Arcade Game, Bounty Hunters. Mulla on veikkaus, et mulla on mitään hajua, mitä tässä tulee tapahtumaan. Mut eikä me oteta selvää. Eli, jeps. Mä yritän jälleen aktivoitua mun videoiden teossa. Ja sit mun puhelin soi. Niin, selvitetään, mitä tässä tapahtuu. Ja sieltä just lähti joku, minkä pitäisi mennä. Ahaa, mun pitäisi niinku Rap Games vissiin tappaa. Target acquired. Eli siis onks tää tällaista, että jokaisella on oma targetti. Ja jokaisella on oma jahtaja. Alright. Tää on syöpästä. Tää on joo. Et sä nyt mun perseen soo. Tää helvetti. Mitä helkkaria? Sä et oo mun perässä, miksi sä hakkaat mun... Ah, fuck. Se oli tuolla. Aha. Tuli se sit meni. On aina niinku jotkut hahtoo ihan väärii tyyppejä, mikä aika perseestä. Oh shit. Shit. Kai mie puolustan itse. Ei mä oikeastaan ju yhtään vitun mitään tästä pelistä. Dunsboard. Ai niin, toi kompassi tietysti näyttää missä päin se on. Koska se on aina se, mikä täällä näyttää. Elää nyt sinä vitu kusiperset tulee siihen, tässä on tappelu menossa. Ihanaa, kun tää tulee tämmönen joku vitu kusiperset. Koska mä en oikein usko, että 10 ihmisellä on minun vittu mie targettina. Again! Mulla oli tää vitu Firemage jo. Vitus pääsee iso. Siellä. Vittu, mä osuin väärää tyyppiä. Oikeesti. Kui perseestä. Mamsia. Ja kumpikaan noista. Helvetissä se kaveri on. Siin. Paska. Et meikäläis tapon nimittäin. Tottakai mie kuoli. Musta tuntuu, että mua ammutaan. Jep. But I don't give a shit. Vittu. Se ei ollut mun targetti. Kattelut kovin tarkkaan. Aha. Okei. Okay. Musta tuntuu, että se targetista lähtee noin punaiset haituvat tolle niinku... Mä oon vähän jumis tässä. No! Don't give me new target. No niin, totta kai siellä. Tuolta tulee varmaan joku kanssa. Kiva. Se oli niinku
Molemmat tappaa. Target eliminated. Sitten mä vaan oottelen. En mä tiedä, miksi se tapahtuu, mutta kuole pois. Okei, okay, tää kaikki on mun kimpus. On sillä kai, mitä tehtäisiin. Ei se mitä mä vaan käräilen viestejä. Ande 88. Bovi on kyllä aika helekutti OP. Helvetti, kun tuo jäi jumiin tuohon ihan paskapeli. Ei vaan, ne on vaan huono. Mistä tuntuu, että sä oot mun perseessäsi? Ää, mä kuolin taas. Siinä oli vissi taas kaksi mua vastaan, jos mä en ole väärä. Oho, no, ei voi mitään, ei voi mitään. Tässä tappaa joku vitu rap games. Moi. Okei, hieno homma. Vittu! Hyvin vähän väärin. You died 11 times. No, mä tiiän, mutta oon mä tappanut sen vähemmän kuin vittu kuollu. Moi. Et saa mun... Mitä vittua nyt, kaverit? Okei, sä oot mun kohde muuten. Tuu mä vissiin lagaa hieman. Joo, mä täällä lakaan ihan vitusta. Oh, mä pysin kolmaseks! Fuck you! Fuck you! Olin kolmaseks, vaikka mä olin yhdessä mitä kahdeksas vai seitsemäs siellä. Tos lopussa veri kyllä kunnossa heti sellainen tak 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 tak. Hei, kiitos katsoit mun videon. Jos haluat lisää minigamesei, paina sitä tykkää-nappulaa ja heitä kommenttiin, mitä minikameja pitäisi pelata. Mä toivon, että mä näen teidät kaikki ensi videossa, ja se on sitten tältä erää. Moikka moi!